Tänään ollaan majavanpyyntihommissa ja tämän päivän passipaikka on tämmöinen jokialue, mikä sijaitsee kahden lammen välissä. Kyseisellä paikalla ollaan käynyt aikaisemmin muutaman kerran passissa ja sen verran ollaan saatu tietoa, että ainakin pari isompaa majavaa tässä kyseisellä paikalla pitäisi olla. Tässä puolen tunnin päästä majavat pitäisi pikkuhiljaa hereillä, niin lähdetään kahtelemaan meidän passipaikkoja valmiiksi ja katsotaan, onko se majava tänään liikkeellä. Hipsitään tuonne passipaikalle ja tosiaan ongelma tässä aikaisemmin reissulla on ollut se, että majavat ei ole noussut tuossa meidän passipaikalla tuonne kuiville ja vettähän me ei ruveta ampumaan, niin haluttaa saalis talteen. Niin tässä etukäteen huomioitiin se, että katseltiin tuo tuuli, eli tuuli tulee tuolta majanpesältä niin kuin meille päin, niin ei ainakaan meitä haista niin helposti. Mutta eipä siinä, niin kävellään tuonne passipaikalle ja katsellaan, että onko se sitten viime kerran paljon saanut uusia syönnöksiä tehtyä. Nyt saavuttiin tähän passipaikalle ja passipaikka sijaitsee noin 30 metriä tuosta pesästä. Ja miksi ollaan tässä pesällä, niin noita majavan syönnöksiä on tuossa ympäri jokkea, niin helpoin kun tullaan tähän pesälle, kun se kuitenkin tähän pesälle niitä puita kulettelee. Mutta eipä siinä, niin jäähän me passittelemaan ja mennään tässä välin kahtomaan, että mitä nämä aikaisemmat majavareissut on tuottaneet tulosta. Ilta alkaa pikkuhiljaa hämärtyä ja kumpikin majava tuli tuohon näköiselle ja pyöri tuossa eestakaisin jokivartta ja nousi tuossa kuivillekin noin 50 metrin päässä, mutta ne ei pitkään siellä viihtynyt ja lähti takaisin tuonne jokivartta pitkin uimaan ja me tässä jäädään odottelemaan vielä joksikin aikaa ja katsotaan tuleeko ne tähän meidän passipaikalle, niin jäädäänpä odottelemaan. Kello alkaa olla vartin yli 8 ja alkaa olla niin pimeä, että ei pysty enää ampumaan, niin lähdetään pikkuhiljaa autolle päin hiippailemaan tästä. Ja majavat tällä kertaa piti nahkansa ja ensi kerralla melkein, jos majavaa haluaa vielä yrittää, niin voisi käyttää yhden päivän, että tutkisi vähän, että minne päin ne lähtee syömään ja kahtelemaan noita puita, niin voi sitten passipaikka suunnitella erillä lailla. Mutta eipä tällä kertaa tämän kummempaa, niin palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.